Sä voit puhua. Ja tässä on vissiinkin ilta-aurinko Hämeensuolla talvisessa maisemassa. Niin kuin näkyy, Liivi tulee potkukelkalla, on ollut asioilla, ehkä postia hakemassa, kun pieni pussukka käsissä, hyvän tuulisena, iloisena, hengityshöyryten. Ja vielä viimeinen putsaus lumisista jalkineista ennen kuin astuu sisälle. Ja siellä sitten valkoisempi Mirri katsoo. Pirjo varmaan tietää Mirrin nimi. Ja tässä Tata Leo yrittää käynnistää moottorisahaa. Mutta siinä taitaa olla joku probleemi, kun näyttää siltä, että isäntä miettii, painaa käynnistintä, ei. Ja kas vain ollaankin jo hellan äärellä, hiilet loimuavat mirrilämpöisenä sisällä. Viiruilee ja siellä toiset silmät samanlaiset. Näin. Oi miten ihana. Siellä tulee Polle. Taivaltaa Hämeensuun tietä. Talvi pakkanen, kun on aurinko tuolla korkealla. Tuntuu, ettei ihan lämpöasteita ole. Ja Hannu miettii ja Juhanikin miettii, mitäs nyt nämä meidän tiedemiehet tässä arvioivat. Ja Viivi jatkaa sitten sanomalehden lukemista, kun tuli lehti haettua tuolta Kolmosmököltäköhän se on ollut. Ja ollaan jo iloisesti työn touhussa. Tässä mennään asioille, eli itselle sisään tupaan. Verho on pidetty pöydän eteen, ettei häiritse tätä ilmeisesti filmausta. Ja kukat odottavat aurinkoa ja lämpöä. Mutta tämä koti, kenenkä se on? Arvelisin, että se on Hämeentieltä, mutta joku voi valaista, niin onko se todella Hämeentien äidin asunnosta? Veikkaan. Siinä on oven kahvakin otettu. Ja sitten ollaankin jo äkillisesti päästy kevääseen. Kuusen kerkkiä siinä ja lehmät taitavat odotella laitumille päästä. Joo, koivut kukkivat. On ihan alkava kevät ja Hannu siinä varmaan on pääsemässä, ellei jo päässytkin loman alkuun. Ja tulee sieltä Hämeensuon hiljaisen mutkasta vauhdikkaasti. Näin mennään. Pihaan saakka. Vai kukas taisi ollakin Juhani, joka siinä ajoi, ja nyt lähtikin Hannu tekemään tätä ajokiertausta. Kevättä ihanasti valtaojalla varmaan tämä vesi. Hiljaisen pelto ja toisella puolella sitten Niilo Hiljasen koti tuolla. Näin tullaan, no upeasti. Ja menopelillä. Siinä on maidot mukana. Niin, ja nyt onkaan sitten Viivillä joku kotitalousaskare, niitähän hänellä oli aina. Mutta kun nyt emme näe hänen käsiä, niin vaikea tietää, mitä hän tekee. Mutta tonkka oli ainakin tuossa käsillä. Ja täällä on kevättä niin pitkälle, että tämä lintu, joka on pääskynen, haarapääsky, ja sanotaan, että pääskysestä ei päivääkään kesä on alkanut. Ja tässä meidän serkku Pirjo iloisena ylioppilaana ja iloinen täti siellä takana. Näin tämä suloinen hymykuoppa tyttö. Tästä voidaan päätellä sitten se vuosi. Niin, tästä me päätellään. Pirjo on varmaan tässä 19, eli se on 52, 62, 71. Päädyin tämmöiseen laskelmaan tässä, mutta Pirjo voi varmistaa, kuinka se on.
Tämä mahtaa sitten olla jo ilta-aurinko. Aurinko painuu maille. Olisi kiva tietää kellon aikaa ja nyt tässä ollaan varmaan skotterin takana kyydissä. Juhani tai Hannu ajaa ja kukaan istuu sitten siellä takaa ritilällä ja filmaa. Kuoppaselta tuntuu meno, että oliko se ihan noin kuoppainen. Se on niin tarkkaa hommaa tämä filmaus. Mutta vielä ei ole pellolla noussut niinku orasta, että se on sillä tavalla ihan alkupesän lupausta. Puut ovat kyllä jo vihertävät, mutta pelloilla ei näy vielä orasta. Ja kyyti on kyllä melkoista. Aivan valtavaa. Pojat on pistänyt tässä vauhtia oikein olan takaa. Ettei vaan otettaisi mutkaakin suoraan. Minne ne on menossa? Ei kun ne tulee takaisin. Ne on tulossa pihaan, mutta mutkat suoraan. No niin.